Terve tietoyhteisö proudly presents. How are you doing? Hyvä yleisö, täällä puhuu Terve tietoyhteisön projektipäällikkö Anna Karvonen. Pääsette seuraamaan matkaamme läpi projektin. Toivotan kaikille oikein mieluisia hetkiä kanssamme. Olkaa hyvät! Tehtäväksemme saimme haasteellisen, mutta mielenkiintoisen toimeksiannon. Aiheeksemme annettiin parantaa opiskelijoiden ja henkilökunnan henkistä hyvinvointia ICT-talolla. Saimme vapaat kädet ideoida toteutusta. Toiveena oli kuitenkin, että arkaa aihetta lähestyttäisiin huumoria unohtamatta. Järjestimme teemapäivän, jonka nimeksi muodostui How are you doing? Nimi palvelee kaikkia ICT-talon kansainvälisessä ympäristössä. Tapahtumaa markkinoitiin suoraan ICT-talolla toimeksiantajan osoittamalle kohderyhmälle. Käytimme mainonnassa flyereita, julisteita, ICT-talon info-TV:tä sekä YouTube-videota. Tarkoituksena oli herättää kiinnostusta tapahtumaa kohtaan. Tässä pieni näyte videostamme, olkaa hyvä! Saamamme palaute markkinoinnista oli positiivista. Yli 87% vastanneista oli sitä mieltä, että mainonta oli huomiota herättävää. Seuraavaksi tarkastelemme itse tapahtuman antia. Toteutimme teemapäivän messutyylisesti, jossa pystyi kiertämään pisteeltä toiselle. Pisteet olivat informatiivisia, toiminnallisia sekä hyvää mieltä tuottavia. Nyt seuraavaksi kerromme tarkemmin ohjelman sisällöstä. Kokosimme seinälle artikkeleita, jotka liittyivät ihmisen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin ja mielenterveyteen. Tapahtumassa näytettiin myös yhtäjaksoisesti 2 PowerPoint-esitystä, joiden aiheina olivat työuupumus ja unettomuus. Rentoutuspisteen tarkoituksena oli tarjota ICT-talon opiskelijoille ja henkilökunnalle pieni hetki rauhoittumiseen ja rentoutumiseen tunnelmallisessa ympäristössä musiikin kera. Halusimme antaa terveellisemmän vaihtoehdon virvoitus- ja energiajuomille, joten tarjosimme näytteitä banaanijogurtti välipalajuomasta ja Olvin kevytolo hyvinvointijuomista. Tehtäväpyörän kautta pyrimme virkistämään päivää toiminnallisten tehtävien muodossa, jotka olivat pienellä budjetilla toteutettavissa, yksinäisyyttä poistavia sekä kaikille sopivia. Onginnan avulla halusimme tuoda tapahtumaan hieman huumoria ja lapsenmielisyyttä, jotka piristävät päivää ja parantavat mielen hyvinvointia. Liikuntapisteemme tarkoituksena oli motivoida ja innostaa kävijöitä kokeilemaan uusia lajeja ja kannustaa hankkimaan liikunnallisia harrastuksia. Liikunnan monilla terveydelle edullisilla vaikutuksilla on selvä yhteys myös henkiseen hyvinvointiin. Lajiesittelyt olivat fyysisiä, joiden avulla pystyy purkamaan myös aggressioita.
Matkailu piristää ja tuo vaihtelua arkeen sekä on myös hyvä keino stressin hallintaan. Tapahtumassa oli myös mahdollista palautekyselyyn vastaamalla voittaa muun muassa matkalahjakortti, jonka asetimme houkuttimeksi kävijämäärän lisäämiseksi. Pisteen tarkoituksena oli omien ajatusten ja tunteiden tunnistaminen sekä niiden pukeminen sanoiksi. Tarkoituksena oli myös osoittaa, että kukaan ei välttämättä ole yksin tuntemuksiensa kanssa. Valitsimme 2 järjestöä, Heli ry:n ja Mielenterveysseuran, tukemaan tiedonantoamme henkisen hyvinvoinnin kannalta oleellisista asioista. Teemapäivämme onnistui yli odotusten sekä saavutimme tavoitteemme. Palautekyselyn pohjalta 88% sai tapahtumasta vinkkejä oman hyvinvoinnin parantamiseen. Monkey-projektin tekeminen on ollut tiimillemme ainutlaatuinen kokemus. Kiitos seurastanne. Noin. Tähän siisti. Hei, me lopetetaan meidän esitys siihen maanelle. Monkey! Ja se on hyvä kuva. Heippa! Heippa. Ei enää. Ahdista sitä Okei. joku piste. Nyt suakin alkaa ahdistaa. Kuinka kaikki alkaa ahdistaa, kun mä kuvaan? Tule sinäkin mukaan nauttimaan. Ihanaa! Ei lopeta.